on valkkari. No niin, pistetäänpä siitä vaan auto käymään. Auto käymään, juu, ja katsotaan sitten. Ja se on noki hiljainen. Tää tulee sitä vuoristoilmaa täältä. Puskekka. Ja tää on tämmönen peräviisto vielä tehty. Jumon kautta. On nätti. Ei sano yhtään mitään, vaan toissakin videota nähnyt, mutta en mä kyllä täällä voisi sanoa sinulle, että tuppu kyllä, sä tämmösiä nähnyt kyllä. Vauhautta. Tulee miten komeet höyrykki, mutta ei se mitään. Mikäs kone täällä muuten löytyy? Onks tää suora kutonen vai? Ei, siis tää on nelonen. Ja ei tässä ole yhtään mitään. Se on sitten laitettu tämmönen korimaa siihen päälle. Ja juu, mä tiedän yhden, mikä tässä taas asuu, mikä on kans tehnyt ja yhden. Mitä se näkee? Niin se on kuplamoottorin kone. No niin onkin, mutta joo. Sen verran mäkin tunnistan, joo. No ei juman kautta, mä sanon taas. Ei mitään. Ja sielläkin löytyy torvia, juu. Tänään mä kans katselin, tää on varmaan kans aikamoinen uskomaton tää ohjaus juttu saanu leimasta lapittu. Varmaan on meidän jotain johonkin vuosimalliin varmasti on tota noin niin saanut leikkiä. Tää on joskus tehty vuonna 80 tää muutos. Niin, ne jää, ne on musta muutoksia perhänä, niin. Voi helvetti, mä sanon. Kaksi päivää sitten, kun mä heitä Helsingistä. Kato, ajaako mun kassin päällä, ei. 40 vuotta ollut sillä edellisellä omistajalla. Joo, joo. Spede Pasasen juttu jotain vai? Joo, okei. Okay. Näin sit. Liittyykö toi rekkari Touno Satakin siihen? En mä noita tiedä perkele. Kaikki jäksis seuraana. No on erikoinen kyllä. Hei, mä lähden tossa illanviettoon, niin kiitoksia. Moi moi. Valkkari.